No, mä olen opiskellut Lahden muotoiluinstituutissa aikanaan. Siellä aukesi tämmöinen epämääräinen linja kuin käsityö ja muotoilu. Päädyin sinne puolivahingossa, en tiennyt oikein mihin hain, ja sitten päädyin opiskelemaan sitten erilaisia materiaaleja, suunnittelemista ja tekemistä, joka ei ollut materiaali sidottu, mutta sitten siinä aikana nyt, kun sai tehdä jonkin verran mitä halusi, niin innostuin puusta sitten eniten, ja täällä nyt ollaan samalla linjalla sen jälkeen. Sitten mä opiskelujen jälkeen perustin yrityksen oikeastaan heti muutaman kuukauden päästä, ja sitä nyt on yli 15 vuotta tässä tehty. Kun mä aloitin, niin mä tein aika aluksi tietenkin yksin ja tein aika paljon lähinnä enemmän pienesineitä, tuommoista niin kuin lahjaesineistöä, mitä sitten vuosien saatossa tuli tehtyä aika paljon suomalaisille isollekin yrityksille edustuslahjoiksi, mikä on se tapa, millä Suomessa voi tehdä enemmän jotain taidekäsityöesineistöä, jos puhutaan nyt kuitenkin vähän sarjoista. Mutta sitten sen jälkeen nyt on projektit ja esineet on alkaneet kasvaa pikkuhiljaa vuosien saatossa, että nykyään tehdään pääosin kalusteita, mittatilauskalusteita, pääosin koko puusta ja yksityisille asiakkaille. Pyrimme toimimaan mahdollisimman lähialueella, että toimitaan Helsingissä ja kalustetaan helsinkiläisiä koteja pääosin, niin se on niin kuin se meidän leipätyö. Totta kai sivussa tehdään yhä omalla mallistona, tehdään pienempää tavaraa ja sitten tehdään pieniä kalusteita, isoja, mutta toisaalta tehdään ihan niin kuin kokonaisen asuntojen sisustuksia ja ihan siihen asti laidasta laitaan. Perinteisesti puusepäntöillä ajatellaan tätä niin kuin tekemistä, tätä konkreettista, niin kuin, että höylätään ja hiotaan ja sahataan ja liimataan ja sellaista tekemistä, niin on se totta kai se on niinkin vaikeaa ja siihen liittyy niin paljon semmoisia pieniä asioita, mitkä oppii vuosien saatossa, mitkä tekee sitä työstä niin sujuvaa ja joustavaa, että kaikki pienet ongelmat ratkeaa siinä niin kuin tehdessä eikä ne pysäytä sitä tekemistä, mitkä tekee sen eron, että kestääkö asian tekemisessä päivä vai 3 päivää, niin se on niin kuin ratkaiseva ero, voiko sitä tehdä ammatikseen vai ei. Niin on se sillä laillakin vaikeaa ja pitää tuntea hirveästi materiaaleja, mutta totta kai sitten niin kuin yrittäjänä siihen liittyy, että kaikki tämä pitää olla ihmisten kanssa tekemisessä ja kaikki tämä yrittäjyyteen liittyvä juttu vielä, mikä lisää sitten vaikeustasoa. Pitää tutustua 5000 erilaiseen helaan, mitä voi tarvita käyttää joskus. Ja pitää tietää 25 tavarantoimittajaa ja tietää mitä ne myy ja mistä niitä saa ja niin poispäin. Ja vaikka se perustyö on aika samanlaista kuin se on ollut aina. Se itse tekee. Totta kai vähän koneet muuttuu ja kehittyy ja sitten on kaiken maailman automaattikoneita kehitetty, mutta tietenkään tämmöisessä pienemmässä verstassa, missä tehdään mittatilauskalusteita eikä tehdä mitään niin kuin teollista sarjaa, niin aika perinteisellä koneella tehdään ja sitten joskus alihankitaan sitten jotain sellaista, mitä massverstaassa ei kannata tehdä, niin kuin ajan henkeen kuuluu. Se ekologisuusbuumi ja semmoinen käsityön ensimmäinen nousu oli silloin joskus ehkä laman jälkeen 90-luvun lopussa, milloin mä aloitin, niin silloinhan oli julkisuudessa paljon ja puhuttiin paljon kotimaisista puulajeista ja tuli se ensimmäinen aalto, niin silloinhan se oli paljon tapetilla, että ei se ehkä nykyään ole samalla lailla ollut. Mutta samaan aikaan tietenkin täytyy sanoa, että kyllä semmoinen tietoisuus, että ihmiset osaavat enemmän teettää asioita ja kysyä puusepiltä esimerkiksi kalusteita ja muita, niin kyllä semmoinen tietoisuus ja semmoinen niin kuin käytäntö, niin ainakin niin kuin Helsingissä varmaan on lisääntynyt kyllä jonkin verran koko ajan. Pääasiassa tehdään tilauksesta tavaraa, niin tarkoittaa sitä, että silloin
riippuen trendeistä tai vaikka mistä, niin nykyään esimerkiksi tummemmat puut, jos sattuvat olemaan niin hirveästi muodissa, niin sitten joudutaan ostamaan jopa enemmän ulkomaista puumateriaalia, mitkä tulee sitten isommilta tavarantoimittajilta. Ennen kuin tuli lapsia, niin mä sahautin ja itse hankin ihan tukkipuuta ja jalostin sieltä asti jonkin verran, mutta nykyään ei ole valitettavasti siihen aikaan. Sehän nyt on tietenkin aina tässä näillä Suomen työkuluilla ja muilla niin vähän ongelmaa, että kalliitahan niistä niin kuin asiakkaan mielestä yleensä pakkaa tulemaan ja sitten meidän mielestä halpoja, että se on aina sellainen. Mutta miten sitä nyt sanoisi, että yritetään tarjota parasta mahdollista hinta-laatuisuudetta, että tehdään asioita mahdollisimman hyvin ja tietenkin ne jotain maksaa ja se tarkoittaa sitä tietenkin, että kaikkea ei voida tehdä. Että on asioita, mistä tulee liian kalliita ja mitä sitten ei kannata teettää. Tietenkin se on arvostuskysymys, että jos järjellä ajatellaan, että tehdään kalusteita, mitkä kestää 30 vuotta tai 50 vuotta, niin ennen sillä lailla päivää kohtihan ne on halpoja. Mutta totta kai hankintahinta nyt on sitten jotain tänään. Vaikka se hankintahinta ei välttämättä, se voi olla halvempi kuin joku design-kaluste taas liikkeessäkin toisaalta taas verrataan, mutta tietenkin jos verrataan johonkin bulkkiin, niin sitten puhutaan tietenkin eri. Mutta sanotaan, että asiakkaillakin se on, ihmiset hakee eri asioita ja toiset, ne jotka hakee nyt sitten ehkä niin halvinta hintaa, niin ne aika vähän teettää puusepille kyllä sitten asioita. Tietenkin kun me ollaan tehty tätä aika kauan, niin vakiasiakkaita, vanhoja asiakkaita on niin paljon, että me pääasiassa työllistetään heidän kauttaan jo lähes kokonaan ja uusiakin tulee pikkuhiljaa koko ajan. Niin ei voi moittia siinä mielessä, että varsinkin kun on pieni yritys, niin ei ole ongelmaa. Tietenkin täällä on paljon ihmisiä ja samalla paljon rakennetaan ja kunnostetaan ja remontoidaan koteja, niin kyllä se tarvitaan myös kalusteita. Että kaikki tarjoukset ei mene läpi ja niin se pitää ollakin sen asian, mutta jos näitä töitä tekee hyvin ja palvelee hyvin, niin kyllä ne asiakkaat palaa takaisin. Monotonisuuttahan tässä nyt yrittää kuitenkin välttää, mikä nyt onneksi tällaisessa mittatilaustyössä aika hyvin toteutuukin, että työt on erilaisia ja asiakkaat on erilaisia, materiaalit on erilaisia ja projektista toiseen, niin ei tarvitse semmoista ihan samaa tahkota sitten päivästä ja viikosta toiseen. Kyllä se on aina kun saadaan joku asia valmiiksi vietyä, toimitettua ja asennettua ja päästään aloittamaan taas puhtaalta pöydältä, niin se on kiva. Et varsinkin kun se on isompia projekteja, mitä on tehty vaikka viikkoja tai pahimmillaan niin se prosessi kestää vaikka kuukausia ja sitten ne oikeasti valmistuvat ja niistä tulee hyviä ja asiakas on tyytyväinen ja me ollaan tyytyväisiä ja päästään sitten tavallaan tietyllä tapaa eroon siinä vaiheessa. Niin, ja kaikki ovat tyytyväisiä, niin kyllä se hetki se on hyvä. Tämä on ihan hieno ammatti. Tässä näkee konkreettisesti, että mitä tuli päivän aikana tehtyä. Se on aika harvoilla ihmisillä on semmoinen työ, missä näkee oikeasti niin kuin kättensä jäljet. Että tässä nyt kuitenkin, kun eläkkeelle siirtyy, niin on jättänyt jonkinlaisen niin kuin jäljen itsestään, mikä toivottavasti säilyy jonkin aikaa jää. Että ainakin toivottavasti pidemmäksi aikaa kuin kaikki PowerPointit ja mitä normaalisti ihmisten työelämässä pyöritellään, niin kuitenkin tehdään tavaraa, mikä on niin pitkäikäistä kuin mahdollista, että sekä tyylillisesti että niin kuin teknisesti, että se oikeasti kestää, mutta toivottavasti kestää myös katsomista sen pidemmän aikaa. Niin kyllä tässä niin kuin, tavallaan niin kuin hyvällä omalla tunnolla voi tätä työtä tehdä, että se on. Yritetään tehdä jotain, mikä ei ole niin kuin kovin pinnallista ja millä on niin kuin oikeita arvoja ja oikeita käyttöä ihmisille nyt ja tulevaisuudessa.